Siellä kulma liikkeellä. Hyvin tulee maalin edustalle ja kupsaa tähän otteluun loistavan alun. VPS Valtti Marttinen levittää käsiään erikoistilanteesta. Kuopion palloseura siirtyy 1-0 johtoon. Juuri sellainen alku, mitä kuopiolaiskannattajat hamusivat. Mitä Jani Honkavaaran valmennus totta kai halusi. Kaksi peräkkäistä erikoistilannetta, joista jälkimmäinen nyt sitten tuottaa tuloksen. Ja hymyssä suinukka sieltä sitten Saku Savolainen poistumassa. Maalintekijänä kyllä vain. Savolainen nousee tilanteeseen vahvasti. Sikalle nostaa palloa boksiin. Nähdäkseni Diawaran päähän se jää. Sitten sieltä lähtee. Oliko Hyvärisen tarjous vai Lindemanin sieltä taustalta? Lindeman ainakin kaivetaan sinne lähikuviin. Katsotaan vielä. Kyllä se Hyvärinen on. Tämä laukaus menee kuitenkin ohi maali. Mietti sen pitkä avaus. Marttinen tulee kauas vastaan ja siellä on tyhjää maalia edessä. Hämäläinen lähtee sinne hakemaan sitten ratkaisua. 16 rajan takaa, mutta laukaus painuu yli maalin. Oliko siinä nyt sitten jonkinmoinen kommunikaatio katkossa vaasalaispuolustajan ja Marttisen välillä. Ja kupsin johtaessa mentäisiin tauolle. Ottelu, mikä nähtiin aivan alku minuutilla toisesta erikoistilanteesta kulmapotkusta. Savolainen avasi tämän ottelu hienosti. Nyt sinne pääsee Usman Diawara lataamaan. Ja kivasta pompusta, mutta laukaus kuitenkin painuu yli maalin. Diawara itse voittaa tuon tilanteen hyvin pitkästä vastaan. Videskuk takaisin pelikunnossa. Hyvin pääsee nyt pallon kanssa kääntymään siinä. Räisäselle vetopaikka. Räisänen laukoo. Kraiden torjuu pallon eteensä. Sitten siellä ei potki Vepsu-hyökkäjät. Palloa vaan potkii Kups-pelaaja jaloille. Ja tästä sitten vapaa potku. Nyt se pallo jää pyörimään sinne Kups-boksiin. Räisänen pääsee vielä yrittämään. Sitten Okude ei osu palloon, vaan osuu siinä sitten Antvia kipeästi jaloille. Nuorisolurannikkolainen Sisse arvioi pallon lentoradan väärin. Pitkä avaus Diawaralle ja sieltä laittaa Diawara pallon maaliin! Usman Diawara! Mielestäni siinä oli kyllä Vetsulla vielä saumatilanne purkaa. Mutta purkupallo menee sitten omaan nuottaan ja olipahan sitten suoraviivainen hyökkäys kotijoukkueelta. Ja hieno pystyjuoksu Usman Diawaralta. Mainio suoritus Diawaralta kaiken kaikkiaan. Kauden 4. maali. Ja Pitkänen siinä tekee kaikkensa, että pystyy pallon purkamaan, mutta purku ei onnistu. Johannes Kraidel nousee sinne topparin tavoin peliä avaamaan ja mikä leivo sinne puolustuslinjan taakse. Chikali kulmapotku antamas kulmaliikkeellä. Taustalta lähtee Räisäsen laukaus. Se kilpistyy Kups-puolustukseen. Avangon! Laukaus sitten paluu postina. Ja mikä on sitten Vepsun vastaus tähän 2-0 maaliin? Aivan loistava vastaus sitten vierasjoukkueelta. Ja Avangon kiertäinen laukaus painuu verkon perukoille. Ja näin sitten on nollattu tuo Kupsin 2-0 maali. Vepsu tulee takaisin maalin päähän. Miettii mitä siinä tehdään. Antvia vastaan. Pitkänen. Paikka paikata sitten oma. Ehkä pieni erhe siinä Diawaran maalissa. Lähtee kokeilemaan kauempaa. Kraidelle kuitenkin tilanteen torju. Kraidelle Sisse. Siis se eteenpäin. Rangelilla poikka! Ja tervetuloa Kuopioon! Tervetuloa Veikkausliigaan Lukas Rangel! Alle 5 tatsia tässä matsissa, kun vaihdosta tuli kentän puolelle. Ensimmäistä kertaa boksissa. Ja pistää saman tien pallon sisään. Ja menee tervehtimään vanhoja tuttuja kannattajiaan. Kuopion palloseura siirtyy 3-1 johtoon samalla kun peliminuutit siirtyvät juuri 80 minuutin paikkeille. Rangel.
Vielä Voutilainen mukaan tähän hyökkäykseen. Tämä lienee ottelu viimeinen hyökkäys. No se hyökkäys jatkuu vielä kulmapotku muodossa. Uusille ottelun neljäs kulmapotku. Se annetaan Savonlinnan kulmasta. No vaan ei annetakaan sitä kuvapotkua, vaan tähän päättyy tämä ottelu. Ennakkosuosikki pitää pintansa, nappaa tänään täydet 3. Ja siirtyy takaisin sarja kärkeen. Mestaruussarjan avausottelu, Sukupia Palloseura voittaa Vaasan Palloseura lopulta lukemin 3-1.